Mutta heipä hei! Tervetuloa tänne Lankasorvarin käsityökanavalle. Tänä kesänä mä ajattelin avata mun kesäverstaan ovet täällä viikoittain. Kesäverstas on oikeasti mökki merenrannalla, mutta se on saanut leikkisesti verstas nimeen, kun näin loma-aikaan mä täytän se aina kaiken maailman projekteilla. Täällä on oikeasti istumapaikat aika vähinä, kun pieni mökki on täynnä niin kaikenlaista tavaraa. Täällä verstalla mä sorvaan neuleita, mutta myös ompele ja virkkaa. Innostun toki milloin mistäkin, että voi olla, että kesän aikana jotain muutakin tulee tehtyä. Ainakin mun pitäisi yrittää opiskella jonkun verran, koska teen työn ohessa noita käsityömestariopintoja. Ja näin kesällähän sitä olisi aikaa enemmän kuitenkin kuin normiarjessa. No mutta hei, mä oon siis Maarit. Instagramin puolella mut tunnetaan Lankasorverina ja sitten mulla on myös semmoinen 10 vuotta vanha käsityöblogi kuin Maaritse. Ja nyt me ollaan menossa oikeastaan kesän puolessa välissä, niin mä mietin, että miten sun kesä on sujunut, mitä kuuluu. Tänne Perämeren rannalle on vähän kummallinen kesä ehkä ollut. Tuntuu, että joka toinen päivä kesä alkaa ja joka toinen päivä se loppuu. Tänään on se syksyisempi päivä ja huomenna taas ilmeisesti on sitten kesäpäivä, mutta viikonloppuna myrskyä. Katsotaan miten menee. Mutta kesä on kuitenkin kesä, oli se keli minkälainen tahansa ja eihän tästä, nyt ollaan puolessa välissä, niin tiedä miten tämä loppu sitten menee. Tänään, jos sä oot ollut erikoista, niin tänään meillä on myös vähän erikoisempi jakso. Mä en tänään tee noita aikaleimoja ollenkaan, koska mulla on vain yksi aihe. Ei ole siis kaikkia käsitöiden, lankatöiden kirjoja, vaan on vain yksi aihe. Ja mun aihe on viime viikolla, esittelinkin sen, että olen ottanut osaa koko vuoden tuohon neulojan vuosikertahaasteeseen. Se löytyy Instagramin puolella Lankavimman ylläpitämänä ja siinä on joka kuukausi ollut joku teema. Heinäkuussa on nyt tämmöinen mielenmaisemien teema ja sitten noihin mun kässäopintoihin liittyy myös semmoinen tehtävä kuin kerro tarina pistoin. Niin niihin liittyen mä aloin kirjomaan mun yhtä yksiväristä neuletakkia, mikä ei mun silmää sitten miellyttänytkään, vaikka tieteen tahoin sitä alun perin yksivärisen halusin. Niin mulla on ainoastaan se, sitä on tehnyt nyt oikeastaan viikon verran ja se on nyt valmis, ainakin tiettyyn pisteeseen asti, niin katsellaan miten sen kanssa on mennyt. Ja ensi viikolla sitten varmaan hössäilee vähän kaikkea muutakin. Viime kerralla mä näytin mun Alafoslopi-takkia, tämmöistä yksiväristä, fuksioväristä. Puhelin näyttää niin muuttaa tää huomattavasti kirkkaammaksi. Tämä ei ole semmoinen, tämä on enemmän semmoinen ruusun terälehden värinen, että hyvin pinkiltä näyttää nyt kuvissa. Mutta joka tapauksessa näytin tätä viime kerralla, että kuinka lähdin tähän kirjaamaan mun mielenmaisemaa. Tämä on alun perin, mä olin tehnyt tämmöisen yksivärisen Alafoslopi-takin, kun mä valmistuin tuohon mun käsityöntekijän näyttöihin. Se on pitkä tarina, joten siitä ei sen kummemmin enempää kuin, että lähdin siis tekemään ihan tämmöistä yksiväristä alhaalta ylöspäin neuletakkia ja vielä hupullistakin. Tämä oli siis prototyyppi, mistä sitten tavallaan se mun Suomi-siipi-sarja sai alkuunsa, että sitten tämän jälkeen kun mä olin tämän tehnyt, niin mä testasin tein tämmöisen vihreän kuviollisen, mutta mä otin tästä videon pätkänkin, missä mä näytän enemmän sitä, mutta sitten sen kun mä tein, niin mä tajusin, että se kuvio, mikä tässä on, niin se on ihan liian leveä. Kun se on 20 senttiä niin kuin tämä levein kohta, niin vaikka siihen näyttöön ei tavallaan, neuleohje ei käynyt niin kuin tavallaan tuotteeksi, vaan se piti olla niin kuin semmoinen käsin kosketeltava tehty tuote, niin mä tajusin, että jos mä haluan sen myöhemmin jatkaa sitä ja sarjoa sen eri kokoihin, niin se ei onnistu noin paksusta langasta. Niin se vihreä tai mä hylkäsin se Alafoslopi niin neuletakki-idean kokonaan ja vaihdoin sitten sen idean, mistä mulla on toinen videonpätkä teille. Tein semmoisen mustaharmaa ja se on nyt tehty näistä Istexin. Se ei ihan se ohuin lanka ole, se taitaa olla semmoinen kuin Einband, se ohuin, mutta tämä on semmoinen kuin Fjällalopi. Niin siitä tein sitten, siihen se kuvio istui tavallaan, että tavallaan siinä olisi se sarjontamahdollisuus olemassa, jos haluaisi sitten neuleohjeen tehdä, niin siitä pystyisi.
Mulla oli ehkä semmoinen ajatus, että mä jossain vaiheessa kirjoittaisin noista nuo ohjeet, mutta sitten mä olin siellä mun taidekuplassani, opiskelukuplassani olin, niin sitten päätin, että niin kun töihin kun palasin, niin tajusin, että ei se ole oikein millään lailla mahdollista. Mutta sen verran niin kuin sitten jäi kuitenkin semmoinen kipinä tai semmoinen, että mä siinä vähän niin kuin sivutuotteena tuli sitten tehtyä Alofoslopista tämmöiset lapaset, suomusiipilapaset. Täällä on se suomu menee tuolla, että näissä kaikissa niissä tuotteissa, kaikissa niissä neuleperheen ja niin osissa oli jossain tuo lettikuvia jollain tavalla. Nyt kevään aikana, kun kävin sitä graafisen suunnittelun perusteet kurssia kävin, niin siellä meillä yhtenä tehtävänä oli, että piti tehdä semmoinen taiteltu lehtinen ja käyttää siihen niin sanotusti omia brändivärejään. Ja niin mä kirjoitin näihin sitten, tässä on tämmöinen lapanen, mihin on 2 eri kokoa. Ja kun mä oon sen nyt tehnyt, se on pikkasen vielä viittavaille valmis, niin sen mä varmaan julkaisen sitten, että ihan ilmaiseksi, kun se on tullut tehtyä. Mutta tuskinpa, jotenkin tällä hetkellä tuntuu, että tuo työelämä on kuitenkin niin vaativaa, että mulla ei ole aikaa niin oikein tämmöiseen suunnittelutyöhön. Mutta alun perin kaikki siis lähti tästä ja siitä ajatuksesta, että mä vielä suunnittelisin jonkun neuleohjeenkin ihan niin kuin siis tuommoisen yläosaan. Ja nyt mulla sitten koulutehtävänä tuli, eli nämä oli käsityöntekijäopiskeluja, sitä ammattitutkintoa, kauhean kun menee sanat sekaisin. Mutta nyt mä oon jatkanut, se on tehty ja mä oon jatkanut siihen käsityön mestariopintoihin ja siihen tuli tehtäväksi semmoinen, että pitää kertoa tarina pistoin. Eli valmistaa joku tekstiilityö, joka kertoo mulle tärkeän tarinan jostain muistosta, kokemuksesta tai aiheesta. Ja mä mietin kauan aikaa, että mikä se voisi olla, että minkä mä tekisin. Niin sitten mulle tuli mieleen, että tosiaan tämä Lankavimman neula- ja vuosikerta haaste, että mä voisin siihen sen niin kuin yhdistää, siihen mielenmaisemaan, mikä nyt on teemana heinäkuussa. Että se kuitenkin on, se mun mielenmaisema on se tuulinen merenranta, että mitä mä oon Keski-Suomessa asunut jossain vaiheessa elämää, niin aina se outous, mikä siellä oli, niin oli se, että se tuuli puuttuu. Mitä nyt tosin on käynyt Jyväskylässä viimeisenä vuosina, musta tuntuu, että sielläkin tuulee aina, mutta ei siis semmoista merituulta ole. Ja muutenkin sehän on täällä meillä päin, täällä Raahe-Kalajokiseudulla, niin se on se, mistä puhutaan, että joko sitä on liian vähän, että on hyttysiä, kun ei tuule, tai sitten sitä on aina liian paljon. Että se on se meidän kaikkien tietynlainen mielenmaisema, mutta se on vähän sitten hassu juttu kuitenkin, että sitten kun se puuttuu, niin sitä kyllä kaipaa. Ja mä lähdin sitten tekemään tähän neuletakkiin kirjomaan niin kuin, lehtien havinaa. Ja lähdin tuolta selästä ja ennen kuin mennään siihen, niin sen voi sanoa, että lähdin täältä selästä kirjomaan siitäkin syystä, että mä en tehnyt mitään mallitilkkua. Mä en harjoitellut tätä etukäteen. Mä tykkään kirjoimisesta, mutta siis tämmöiselle niin kuin vaatetuskankaille. Mä en ole koskaan neuleeseen, tai on siis tehnyt joitakin pieniä töitä, mutta en kauhean isoja. Niin mä en tehnyt mitään mallitilkkua, niin sitten mä ajattelin, että tuo huppu peittää sen tarvittaessa, niin tein sen sinne. Ja langoiksi mä valittiin sitten, mulla oli tämmönen, kun tuo vihreä väri on tätä, tässä nyt on sinisenä, niin on tämmöistä kuin Natur Uld. Ja tämän pitäisi olla Alofoslopin niin kuin paksusta, mutta mun mielestä tämä on kyllä paksumpaa, että mitä mä oon tehnyt, niin kuin aikaisemminkin neulonut, niin on tämä semmoista niin kuin pörrösempää, tämmöistä vähän niin kuin huopasempaa. Niin tämä vihreä mulla joka tapauksessa niin kuin oli tavallaan kuin pääväri. Ja sitten mulla oli vähän niin kuin semmoisena rauhoittavana värinä, tämä on Alofoslopia, niin tämmöinen sininen. En tiedä mikä tämä on, vähän tämmöinen farkusininen, harmaan sininen. Ja sitten korostusvärinä mulla oli tämmöinen
Tämä taitaa olla muistaakseni joku jäänsininen. Tämä on Alafoslopia. Ja mulla oli alun perin ajatus vielä sitten, että mä olisin näihin viileisiin väreihin yhdistänyt semmoista kullanväristä tukuvuulia, mutta tämä oli riittävän niin kuin erikoinen tänne, että se toi sinne vähän sillä, että rikkoi sitä rytmiä, että sitä sirottelin sitten vähän ripottelin sinne sun tänne. Ja näiden langat mä valitsin sillä, että mulla tämmöiset jämät oli ja sitten tässä kirjasta, mistä mä otin neuvoja, eli tämmöinen kuin Judith Kumlihen Embroidery on Knits, niin täällä neuvottiin, että jos on aloittelija, niin kannattaa ottaa saman vahvuisia lankoja, mitä se on se neulekin. Ja nämä nyt sitten suunnin piirtein oli sitä, paitsi tästä mä väittäisin, että tämä on vähän inasen kyllä paksumpaa. Ja onhan näissä Alafoslopissakin näissä on niin kuin paksuessa eroja, että näin kun laittaa, niin toi sininenhän on ihan selvästi näistä kaikista ohuin. Mutta näillä mä lähdin sitten tekemään ja kovikekankaana mä käytin tämmöistä Prymin, tämmöistä ohutta, joka sulaa vedessä pois. Mietin jossain vaiheessa, että onko tämä tarpeellista edes, koska tämä on niin kauhean paksua tämä neulos. Mutta sitten mä tein muutaman lehen ilman tätä, niin huomasin, että ne lähtee herkästi sitten ne pistot niin liikkumaan elämään, että on hankalaa niin tehdä toista pistoa viereen tai siihen lähelle, niin tykkäsin, että tämä kovikekangas oli tarpeen. Mulla oli myös, alkuun käytin tätä ihan kirjontakehystä, mutta tämä oli niin kaikista hankalin ja haastavin oli tämä, että miten mä saan tämän paikalleen, koska tässä ei meinannut riittää se, että kun tuon kehyksen laittoi, niin tämä ei meinannut tämä vara enää riittää, että se mahtuu siihen päälle. Eli varsinkin sitten, kun tuli näitä paksumpia niin kuin täällä tuli tämä kirjolankakin vielä siihen niin kuin mukaan, niin jouduin hyvin useissa kohtaa jättämään tämän pois. Itse olisin tykännyt, että antaa semmoisen tietyn vapauden, eikä tarvitse miettiä, että onko se lanka nyt riittävän kireelle ja jäikö sinne joku mutka tai muuta. Mutta se ei vaan kerta kaikkiaan tähän nyt oikein toiminut. Ja se ei tavallaan siihen kirjomiseen niin hirveästi vaikuttanut muuta kuin se, että mun piti itse tarkkailla sitten aktiivisemmin koko ajan, että miten se sillä taustalla se lanka juoksee. Mutta tämä oli niin kuin hankalin. Tykkään kirjomisesta, niin kuin sanoin, niin olen kirjannut ihan semmoisilla vaatetuskankailla ja muuta, mutta tämä ei ollut niin mukavaa. Mä tykkään siitä normikirjoamisesta, siinä jotenkin mieli lepää, mutta tämä oli niin kuin semmoista vääntelyä, kääntelyä, raskas neule, sylisä ja kuuma ja ei ollut niin semmoista mielen rauhaa ja mielenlepoa. Aloitin täältä takaa ja lähdin siitä sitten menemään tänne olkapäille. Ja nämä ensimmäiset olikin aika helppoja tehdä sinällään, että kun ei hirveästi tarvinnut suunnitella mitään suuntia eikä mitään, koska nehän tippuu näin alaspäin. Mutta sitten kun lähti menemään tänne olkapäille ja tietenkin mitä enemmän näitä lehtiä rupesi tulemaan, niin niitä piti sovitella niin yhteen, että mihin mahtuu mikäkin lehti. Ja sitten tuossa on olkapään kohta, niin sitä mallailin sitten aina peilistä vähän, että mihin suhtaan se menee ja miten kannattaisi tehdä. Niin niitä piti vähän katsella, että mikä se lehden suunta ja paikka olisi parhain. Ja mulla oli tosiaan tässä semmoiset aika rumaat kavennuskohat oli, niin mä niitä peittelin. Esimerkiksi tuolla näkyy, että on joku kavennus, niin niihin kohti mä yritin sitten niin kirjoja jotakin, että ne meni piiloon. Että tämmöiset tippuvat lehdet tai niin ne niin kuin tämmöiseen oksisto, niin se tavallaan niin kuin sopii siihen pirtaan myös, että ne meni ne piiloon ne rumat silmukat sieltä. Ja tosiaan tuosta kirjasta otin neuvoja ja sitten vielä testasin nuo mun langat mustavalkokuvalla, että niissä on riittävä kontrasti. Ja en tehnyt mallitilkkua ja sitten mun täytyy ihan luntata. Mä otin tuosta kirjasta katoin, koska siinä oli tiettyjä malleja ja muuta, ja on tiettyjä pistoja, mitä
oli niin kuin suositeltu tietynlaisiin tehtäviin tavallaan, että mitä on helpointa tehdä, vaikka lehdet ja muut. Niin mun piti katsoa sitten suomenkielisiltä sivuilta, että mitä ne suomeksi. Mä oon kirjannutkin enemmän aina englanninkielisiltä ohjeilta, niin mä en suomeksi tiedä edes mitä ne kirjontapistot on. Vähän niin kuin englanniksi on tullut enemmän niin kuin neulottua, niin sitten myös ne ymmärtää paremmin jotenkin englanninkielisiä neuleohjeita, mitä suomenkielisiä. Niin sama oli nyt tässä kirjoamisessa, että mä en tiedä mitä ne oli ne kirjontapistojen nimet. Mutta mä oon käyttänyt siis etupistoa. Mä otin tuolta Punomosta, kävin teille ottaa kuvat, että näette vähän, että mikäkin pisto, minkälainen on. Etupistoa mä käytin lähinnä siinä, että se on se tavallisin semmoinen pisto, että jos mun piti esimerkiksi varmistaa joku muoto, että se täyttää jonkun tietyn paikan, että siinä oli aika vähän tilaa tai muuta, niin mä saatoin sen muodon käydä tekemässä sillä etupistolla ja sitten täyttää sitä. Sitten tuolla mä oon täyttänyt vähän tuota kohtaa, niin siinä on laakapisto. Ja sitten nämät, mikä oli ihan mun lempipisto tämä näin. Missäköhän se näkyisi? Olisiko se tossa ehkä parhaimmillaan? Niin tämä on linnunsilmäpisto, millä mä tein näitä lehtiä, mikä on ilmeisesti oikein oivallinen kaikkiin terälehtiin. Ja sitten eniten tässä näin on käytetty tikkipistoa. Ja sitten 5. pisto, mikä mulla oli, niin on tämä solmupisto. Näin siellä Punomossa taisi olla solmupisto, mutta mä oon kyllä kuullut myös tästä suomennettuna, että ranskalainen solmu, niin kuin se englanninkielelläkin on. Mutta en mä tiedä, tämmöisen mä nyt sain aikaiseksi ja seuraavaksi mä ajattelisin sitten, että kun teille hain noita suomenkielisiä nimeä, että mitä ne pistot on, niin huomasin, että aika paljon se kirja, mistä mä katsoin, niin se ohjasi ehkä mun tätä suunnittelutyötä, koska siellä oli valittu tietynlaisia pistoja, mitä noihin kirjanmalleihin, että mitä ne vaati. Niin nyt kun katselin teille noita, että mitä ne suomeksi on, niin tuli semmoinen olo, että pitää tutustua enemmän ja suunnitella tätä jatkoa sitten tähän. Että mulla oli semmoinen ajatus, että mä jotenkin haluaisin nyt tästä nappilista vierestä lähteä tekemään tähän lisää. Ja mä ajattelin juuri, kun mä löysin tämän sinisen Naturuldin, että mä käyttäisin tätä ja sitten tuota ja tätä. Että näillä lähtisi jotenkin. Mulla on nyt joku semmoinen, että kun se tuuli nyt havisee tuolla lehdissä, niin nyt mun pitäisi laittaa sitten jotain pilviä tehdä tuonne tai jotain muuta, mitä se tuuli liikuttaa. Tai toisaalta nämä väris kyllä kävisi, että aaltoihinkin, mutta no, we'll see, katsotaan. Tästä pitää suunnitella eteenpäin. Ja mä laitan nyt tähän loppuun vielä videon pätkän, missä mulla on tää takki päällä, missä mä vähän näytän, että miten ne istuu siihen. Mutta tässä kohin tykkään, että on hyvä pitää nyt tauko. Tämä oli kuitenkin aika semmoinen raskas lutistus. Mä tein tätä niin aika aktiivisesti useamman päivän ajan. Niin on aika hyvillään siitä, että mulla toi tukikangas loppu, niin mä en edes voi niin sillä lailla jatkaa. Että nyt pitää vähän jotenkin antaa ajatusten juosta ja tämä riittää mulla siihen koulutyöhön tämän vertainen. Mutta ajattelin, että voisin kyllä jatkaa tätä vielä. Ja tämä on sen verran reilu mulle, että tämä voisi jopa vuorittaa sitten, mutta ensin ne kaikki kirjoimiset pitäisi tehdä loppuun. Mutta mennäänpä nyt sen videon pariin.